Pääsiäisrauhaa julistettiin ensimmäistä kertaa Joensuussa. Vappulehti Sulkasadossa on akuuttisen ajanhenkinen perussuomalainen poliittinen painotus. Tässä aiheitamme tänään. Hyvää iltaa Karjalaisen paikallisuutisista. Rantakylän kirkon parkkipaikalla kuultiin tänään ampumista kello 11 jälkeen. Ammuskelu johti poliisioperaatioon, johon osallistui useita partioita. Poliisin mukaan tilanne ei aiheuttanut vaaraa sivullisille. Tapahtumapaikalta nähtiin juoksevan ihmisiä, mutta poliisi ei löytänyt ketään kirkon lähistöltä. Asian selvittämiseksi otettiin aamupäivällä kiinni 4 henkilöä. Henkilöetsintöjä suoritettiin eri puolilla kaupunkia. Tutkintaa jatketaan poliisin hallussa olevien henkilöiden puuttamisella. Vielä ei ole varmuutta, onko ammuskelua tapahtunut. Myöskään mahdollisesta motiivista ei ole tietoa. Kiinni otetut ovat poliisin vanhoja tuttuja. Pohjois-Karjalan maakuntaliitto viettää tänä vuonna 75-vuotisjuhliaan. Juhlavuoden kunniaksi on julkaistu Ilon apostoli-niminen kirja, johon on koottu poimintoja Pentti Hyttisen maakuntajohtajakauden puheista ja lehtikirjoituksista. Niiden kautta saadaan kattava kuva maakuntaliiton toiminnasta ja maakunnan kehitystyöstä. Kirja täydentää 5 vuotta sitten 70-vuotisjuhlien merkeissä laadittua maakuntaliiton historiikkia. Kirjan ovat toimittaneet Rauno ja Laura Jussila Pohjois-Karjalan maakuntaliitosta. Joensuun keskustassa nautittiin tänään keväisen aurinkoisesta pääsiäistunnelmasta. Pro Agria Pohjois-Karjalan järjestämässä tapahtumassa julistettiin pääsiäisrauha alkaneeksi. Ortodoksisesta hartaushetkestä vastasi Joensuun ortodoksisen seurakunnan isä Tuomas. Tapahtuma järjestettiin nyt 6. kertaa. Keväinen pääsiäistapahtuma keräsi väkeä Joensuun kävelykadulle ja kauppahalliin tänään. Pro Agria Pohjois-Karjalan järjestämä tempaus on ainutlaatuinen koko Suomessa. Täällä on maakunnan yrittäjiä yli 20 esittelemässä omia tuotteitaan, nimenomaan tähän pääsiäiseen liittyvä, mutta toki muutakin. Sittenhän tähän liittyy tietysti tämä pääsiäisrauhan julistus, joka tapahtuu kohta toisen kerran tässä valtakunnassa. Ja tämä sisältää semmoista kevään odotusta ja kesän odotuksen aikaa. Hyvän vastaanoton saanut tapahtuma järjestettiin jo 6. kertaa. Jatkoa on luvassa taas ensi vuonna. Ihan alun perin 6 vuotta sitten niin meillä oli tämmöinen kilpailukykyiset jatkojalostustuotteet hanke, joka pyöri tämmöisten maakunnan elintarvikkeiden ympärillä. Ja siinä hankkeessa kehiteltiin sitten tämä tapahtuma ja silloin jo heti ensimmäisen tapahtuman jälkeen niin tultiin siihen päätökseen, että tätä pitää ehdottomasti jatkaa. Ja tuossa jo Anun kanssa vähän katseltiin, että tuossa aika ihana paikka, tuo sininen virta, että tiedä vaikka ensi vuonna oltaisiin sitten siinä. Kansalaisten pääsiäisen viettoon liittyy niin perinteitä kuin arkisia askareita. Jumalanpalveluksessa käymistä ainakin, niin kuin tässä nyt torilla sai olla mukana taas. Itse ortodoksisena teologiaopiskelijana, niin tuolla seminaarilla käydään aktiivisesti 2 kertaa päivässä, aamuisin ja iltaisin. Ja mukava, kun nyt torillakin pääsi vielä osallistumaan. Liittyykö juhlan viettoon jotakin perinteitä? Pääsiäismunien piilotusta sitten, kun pääsiäinen koittaa, niin lapsille, ja se on hauskaa isänkin mielestä. No, aika lailla tässä edellä kuvatussa muodossa, että kirkossa käyntiä ja sitten sellaista iloista juhlintaa ystävien kanssa ensi sunnuntaista alkaen aina helluntaihin asti. No ihan perinteiseen tapaan, silleen kun joskus mulla on niin, että käytiin kyllä elämässä ja oltu kotona ja sen semmoista pientä. Näkyykö pääsiäinen jotenkin ruokapöydässä? No kyllähän sitä lammastahan sitä pitää yrittää järjestää tässä, jos vain tässä kiireet, muilta kiireiltä kerkiä pitää säästää. En tykkää koko pääsiäistä, enkä järjestä mitään. Jos vaan semmoinen lähtisi jäät pois, että pääsisi järvelle kalaan. Se on mulla toivomus. Että miten vietätte pääsiäistä? Ihan kotona on ja yksin kun asun, niin en, mutta kun käyn tuossa Merimiehen kavulla asuu invalidipoikani, niin sen luona käyn, niin kun nyt on menossa sinne. Pääsiäisrauhan julistanut Joensuun kaupunginjohtaja Kari Karjalainen odottaa jo pääsiäisen jälkeistä viikon lomamatkaansa. Juhlapyhät perhe viettää kuitenkin Joensuussa. Kyllä ne perinteiset on, että kun on vielä pieniä lapsia, niin
niin siihen liittyy pajunkissat ja pääsiäismunat ja myös sitten tietysti tätä pääsiäisruokapuolta ja sanomaakin sopivassa suhteessa. Ihan varmaan jokaisen suomalaisen perheen tavalliset pääsiäisasiat. Pohjois-Karjalan journalistiyhdistyksen vappulehti Sulka Sato on ilmestynyt. Lehden 64. vuosikerta on kaiken kansan ihmeteltävänä 2 euron kappalehintaan. Tällä kertaa lehden teemana on akuuttisen ajanhenkisesti perussuomalainen poliittinen painotus, minkä lisäksi kohujuttuna esitellään muun muassa Joensuun kaupungintalolla tapahtunut kuutamourakointitapaus. Lehdessä paljastetaan myöskin paukkuvasti vaalivoittoaan juhlivien persujen salaistakin salaisimpia asiakirjoja ja paljastetaan paljon muutakin vappuhenkistä asiaa sanoin ja kuvin. Hautaustoimistoalalle tulee lisää kilpailua Joensuussa. Pohjois-Karjalan osuuskauppa avaa ensi syksynä vanhan Siihtalan pääkonttorirakennuksensa sekä hautaustoimiston että sen viereen erikoiskukkakaupan. Viralliset nimet ovat S-kukkakauppa ja Pohjois-Karjalan osuuskaupan hautauspalvelu. Molempia uusia toimintoja alkaa vetää 37-vuotias Jani Keijonen. Liikkeet työllistävät alkuun muutamia uusia työntekijöitä. Sitten säätietoihin. Huomiseksi on luvassa pilvistä säätä. Lämpötila on yöllä 0 tienoilla. Päivällä lämpöasteet kohoavat 6. Tässä uutiset tänään. Tästä jatketaan urheilulla. Meiltä näkemiin.